Terve! Tässä on teille, kuulkaas nyt semmonen pätkä, mitä meidän vuosi on pitänyt sisällä. Ja se alkaa tammikuusta ja Reposaaresta. Mehän olimme viime talven Reposaaressa. Ja siinä on sieltä pätkää. Sitten se rupeaa kehittyä siitä. Mehän rakennettiin Ohjaamo, josta me tehtiin kesäkiertue tuossa noin. Ja Kotkon meripäivillä oltiin kaikenlaista puuhaamassa. Ja sitten se rupeaa kehittyä silleen. Kattelekaa tästä nyt tätä, miten se menee. Ja niistä näistä kaikista, tämä materiaalihan on semmoista suurin osa, minkä mä oon kaivannut koneelta, mitä on jäänyt pätkiä. Eli tää on niinku uutta matskua. Nyt alkaa semmonen projekti tässä. Sitä on kyselty paljon näitä sähköasioita. Ja näistä kaikista aiheista löytyy myös omat videot, että kun kelaatte vaan tonne taaksepäin videojuttua silleen scrollaatte, niin sieltä löytyy videoita näistä kaikista, mitä tässä esiintyy. Niin. Nyt nauttikaa Suukko kakkosen vuodesta 2023. Näin. Moi! Hei! Hei! Sitten läksin pois sieltä taas yhden valtaväinen Panaman kanavan läpi ja sitten tuli virsi sitten varasta pois. Niin, sit se on nyt siitä ja kun se laiva tulee, niin sitten pystyy väritaudulla. Kyllä tässä nyt kävi niin, että me ei lähettykään reissuun sitten, kun siellä oli akut jäätynyt tuolla Brykalla ja sinne ei tullut sähköä ollenkaan. Ja keväämmällä. Joo. Onks tää video vai? Tää tulee Suukko-videolle. Se on kauhean kätevää, kun voi jäädä kyydistä pois ihan missä vaan niin kuin silleen hypätä. Ja lähtee menee sitten siitä. Pitää ovi auki, niin ei ole tärkeää. Ei kerennyt hiertää, ei mitään liippaamaan. No niin, katsotaan mitä tässä nyt tuli. Eli tämä yhteisprojekti Suomen museoviraston ja Porin kaupungin kanssa, jonka koordinaattorina oltiin tai organisoijana oltiin me, eli Suukko kakkonen. Käydään katsoa sisältä eka. Tässä on tää vanha metalliverstas. Ja tässä, tämä oli ennen aika erilainen. Siitä vaikka kuvaa tähän ja nyt tähän tuli sitten uusi tila. Seiniin vettiin kaksinkertainen kipsilevy EK. Tulityötilaksi kelpaava tää homma. Lattia on totta kai sininen. Kattoon palovilla kipsilevy. Sähköt tänne näin. Tuli. Ovet jäi vähän rumaksi, mutta silleen ei nyt mahda mitään tässä vaiheessa. Mutta ne on kumminkin siellä uretaani eristeet sisällä ja tässä on tää originaali. Tähänkin vaihdettiin ikkunalase, kun oli rikki. Tonne vaihdettiin siis kaksinkertaiset lasit, anteeksi, lämpöelementit tonne noin. Ja energiasäästöasioita sen verran. Tää oli sähkölämmitteinen ennen.
Siis vain tämä tila oli sähkölämmitteinen. Täällähän nyt ei ole enää pattereita ollenkaan. Tänne tuli Mitsubishi ilmalämpöpumppu tohon, mikä hoitaa tämän kotilan lämmityksen aika hyvin. Ja ulkoa päin mennään kattoo. Telakkahan on siis tuossa. Ja tää näyttää nyt tältä. Tästä tuli ihan makea. Ja tossa on sitten vinssikoppi. Lattiahan tonne tuli siis 80 millinen tai 70 millinen valu. Tonne noin tehtiin ja siellä on uretaanit alla, jotta vähän lämpö pysyy. Tossa on vielä pikkusen viimeistelyhomma kesken. Noin rakoset on vielä maalaamatta tuolta. Näin. Tämä rakennus. Tää muuten pikkusen on niinku vähän hassu tää. Mutta tää, niinku, tää kuvaa aika tosi läheltä. Vinssikoppi. Siellä on meidän talkooporukkaa lähes menee pois tuolla. Tästä tuli tällainen, käydä sisältä kattoo. Joku sanoo, että ovi ei aukea, mutta aukeahan se kun... Tähän tuli siis uusi ovi. Nämä vanhat ovet kunnostettiin. Siis näihin vaihdettiin ulkolaudotus kokonaan. Tähän päälle vettiin uusi lauta, kun tuo vanha oli niin pökkööntynyt. Samoin oviin tuli uudet paneelit näihin. Samaten noihin oviin tuolta. Ja tää on vinssikoppi. Tää siivottiin yleisesti ottaen rojut pois täältä. Nyt mulla akku meinaa loppua. Tässä on tää telakan vinssi. Tämmöstä vähän jämäkämpää. Jos niinku sormiin vertaa, niin onhan tuo aika paksua toi vaijeri. Tolla ne paatit nousee ylös ja alas. Joo. Tänne tuotiin vähän varastoon puutavaraa tosta noin ja annas valoa pois siltä. Tolla. Ja tossahan tuo itse telakka on nyt sitten itse telakka, jonka Porin kaupunki lupasi nyt sitten kunnostaa. Siinä on vielä ruostevikoja vähän tässä telakassa. Tässä on sellaista probleemaa, että täällä on noi ristikot ruostunut täältä. Tosta kun mennään katsomaan nyt kelkkoja noita ristikoita, niin tossa näkyy ihan reikää tuolla ja tuolla loistaa reikää. Saadaan painoa lisää alukselle, kun se lisää vakautta. Sitten loppuu toi ruostuminen tuolta kanssa. Myös se. Koska tässähän on aina se ongelma, että kun tämä on entinen, siis tämähän on entinen lastiruuma. Tää. Ja täällä on tietenkin suunniteltu, että täällä on 40 tonnia olisi niin kuin lastia. 40 vai 50, en muista. Niin, jotain semmoista, niin kuin ihan semmoinen mukava määrä olisi lastia, niin silloin tämä on niin kuin ihan ajettaessa, tämä ei rullaa niin paljon ja on niin kuin vakaampi, kun menee vähän etupää niin kuin tavallaan syvemmälle veteen. Siinähän se nyt olisi tuo vanha. Leikkaan pois ja vaihdan uuden. Katsotaanhan mitä tulee. Tässä on niin kuin ennen tilanne. Täällä on muuten tää kevät niin kuin tosi hyvällä mallilla. Eli ei millään mallilla. Sen kun jäätyy vaan lisää. Hei Ainhelli, hei hei. Rupeaa näyttää tältä. Pikkusen meni aikaa enemmän tässä kuin piti, koska meillä oli vähän muuta puuhaa välillä. Mikä meno? No yritetään tehdä tässä jotain markkinointivideo tästä keskellä harjoituksia. Ei tästä mitään tule. Huomenna lauantaina kello 19. Tervetuloa No Suukko tulee Kakkosen tästä jotain. teatteri. Tulee. Hyvä tulee. Show. Joo. Kun yhden kuvan laittaminen faseen, niin ei, kun sitten vaan niin silleen, että se ei toimi. Aina niinku laitat sen sinne ja sitten tulee joku punainen kolmio ja kaikki. Ihan normaali valokuva, ihan normaali fase. Ihmisiä siellä. Laitan kuvan, katso kuvan. Ei onnistu. Tässäkin ajassa kun mä runkutan tämän kuvaa, niin mä olisin lätkinyt peltiä vittu monta neliöä. Jaha, ja mitäs nyt tehdään? Vaihdettiin peräkärry 20 kiloa haukepilettä. Kato kun on komeeta.
Kohta lähdetään mennä. Hieno keli. Tätä hetkeä on odotettu. Mä voin mennä työntelemään tonne. Hyvää iltapäivää. Reposaaresta lähdettiin juuri ja Luvian laita Karit määränpää. Tommonen ihme mutka piti tehdä kun täältä tullaan ja sitten tolleen noin, koska siellähän on jonkun verkot nyt sitten, näkyykö tässä kuinkaan tuolla. On mukavia ihmisiä nää Luvian. Täällähän on tää Kaljaasi ihanan Niin. kotisatama. Se on niin kiirettä tää merimiehen elämä. West Coast VTS. Anteeksi, West Coast VTS. Vai meinaatko sä tätä uukkaria tässä tavallaan tai tämmöstä? Nyt pitää pollaria sieltä pois. No eikö mä ajattelin, että kun tää on vähän hankalaa. No mitä nyt? No nyt mennään radiohaastatteluun. Niin joo. Radio Ramona. Oh. Ja ota pois se video päältä. Nyt mennään, pistää luurit päähän ja mennään puhumaan. Se, kun sä soitit jo, niin silloin oli jo semmonen olo, että jos olisi ollut yhtään niin jotenkin kireempi, niin sitten olisi silleen, että no, mikä päivä sopii se kello? No me tullaan nyt, joo tulkaa nyt, joo selvä. Niin, vartin kuluttua siellä. Alalla. Kyllä sitä aika paljon on liikenteessä. Ja varsinkin, jos vielä semmoista otantaa seurata niin tarkkaan, että... Mennään alusta. Joo. Otavassa Oulustella tuossa baarissa, melkein joka ilta. Se voisi olla silleen Tässä nyt niinku jäljestettiin näitä merimieskuppiloita. Tää on siis vanha legendarinen paikka. Otava. Kiinni on kun alkoi jouluna. Joo. Näin meidän retki etenee. Saatiin tommonen vihjetieto tossa, että olisi toi vihje. Niin. Eikö toi grilli? Toi pikkumatami voisi olla sellainen. Voisi katsoa mikä meno tuolla päin. Tultiin tohon Vuosnaisten kalasatamaan ja joo, ystävällinen hän tuossa käytti kaupassa meitä ja sitten kysyi, että tarviiko polttopuuta ja no sit hän joo tosta, että kyllä mä maksan. Ei, kun hän antaa meille polttopuut tossa noin ja polkupyörä Anitralle. Tässä just laitteli renkaaseen ilmaan ja nyt meillä on tuolla tuo vanha konkelo tuon kyltin takana. Tässä Anitralle fillari tässä. Nyt on kuulkaa semmonen homma, että näitä meritarinoita tulee tänne myös niin kuin Harley Davidsonilla. Sulla oli nuoliveneestä. Joo, se on Turun merenkulkumuseossa oleva nuolivene. Joka viettää periaatteessa lomaa. Me ollaan nyt niin kuin sillä aika vapain kuvio. Meillä ei ole mitään tiettyä aikataulua tässä. Niin. Pyöritään tässä niin kuin Turun. Mutta kun eihän tässä nyt voi lomalla olla, kun se on, kuulkaas tässä nyt tää juttu taas. Niin. Niin. Eli tervetuloa nyt tänne sitten mikä Kerimäki tää on? Älkää Kerimäelle menkö. No ei. Me ollaan Naantalissa, Velkualla, Tersalon Niin, laiturissa niin. ja täällä Niin, olisi nyt niin sitten perjantaina. 16.6. Ja Tässä on tärkeä pointti tässä asiassa, että tämä sisältää virvoitusjuoman tämä esitys. odotellaan, että päästään sinne öljysatamaan. Hän nukahti ja herää siihen, että kapteeni pyrkii häntä hereille, että tämä paatti on täynnä mustia miehiä, nyt äkkiä tuu tänne. Merirosvot.
oli kiinnittynyt laivan kylkeen semmoisella pitkällä gondolilla. Ja ne oli tutkimassa, niille kelpasi ihan mikä vaan. Isla, Suukko 2. Isla täällä. Joo, Suukko 2, morjesta. Toi Röölän laituri, ootteko te siinä kumman puolella, itä- vai länsipuolella yleensä? No ei kummankaan, kun me emme aja sinne. Ai, joo, sori. No sit mulla oli väärä käsitys. Mä luulin, että te käytte siinä kääntyä. Ei mitään muuta kuin päivän jatkoa. Kiitos, samoin. Muuten hyvä, mutta se loppu oli 143. Korjata. Mä soitan. Tähän tuulee just sieltä päin, eli jos sä vaan passaat tähän niin kun tämän meidän paatin suuntaista, niin periaatteessa tuulen pitäisi painaa se aika nätisti tähän sen kummempia montailevatta. Mä voin ottaa tästä sen. Siinä on niinku tämmönen mahdollisuus, että No. Heittäkää tänne päin, niin sitten No niin, nyt tutustutaan tämmöiseen Ingalil-nimiseen paattiin. Tolleen kun ajaa, niin ei tuu niitä aaltoja. Se toi on niinku oikea meininki. Eli hanaa siihen purnukkaan, niin ei tarvi kaikkien kellua aallossa. Aivan törkeä hyvä keli. Sinne jäi Paraisten portti tuonne. Ja kohti Hankoa. Hyvä baby. Mä katsotaan loppukommentit tästä, onko se vielä mitään jotain ja katsotaan. Niin jo. Kone saa jäähtyä vähän aikaa vielä ja... No sen videon pätkän tästä. Näköjään. Niin mitä? Nyt uskaltaako tohon mennä kyytiin? No niin, siis... On se nyt vähän tommonen ruosteinen, mutta... Siis oikeesti mä vaan niinku, et liikkuu siellä kumminkin käy toi Master ja Dinersi käy siellä ja... Joo, se on, kuulkaa, kello on jotain 2. Ja me ollaan lähdetty Lappohjasta ajamaan. Koira oli vähän ihmeissään, kun 1:30 aikaa aamulla menen käyttää sitä aamupissillä. Itse asiassa juurikaan ehtinyt, tai mä en ehtinyt edes nukahtamaan. Kyllähän tuolla jo oltiinkin. Niin. Tästä tulee hieno päivä. Näkee, tosta rupee nousee tuolta kuulkaas aurinkokohta ja numpia tässä kulmassa. Mitähän tämä herra nyt aikoo? Se tulee ihan siis niinku suoraan päin. Tuo.
koneella ajaa ja kohti tulee. Mikähän meno nyt mahtaa olla? Kohta on myöhäistä väistää nimittäin, jos se rupeaa väistämään tuossa noin pikkuhiljaa. Tää on kyllä niin käsittämätöntä tää asia. Varmaan autopilotti päällä vetää. Mun on pakko nyt vetää sivuun tästä näin näin. Minnekään herra nyt on menossa? Huomasit, että mä käännyn täältä näin. Tässä käsittämätöntä tää manoverauksen puute näissä hommissa. Vetäisi niinku ilmaa. Niin pieni reikä. Ilma ja sillä tulee semmonen Irrottu Amsterdam, siunattu Amsterdam. Sinun selloni syö kalatempuapaa. Ja he hampaitaan näyttävät kohtalolle. And all that jazz, start the car, I know a groupie spot. Where the genies come back, the piano's hot. It's just a noise. Me lähdetään yöllä. Orbiitti lähtee matkaan kanssa tosta noin ja lähdetään kohti Kotkaa. Meillä on tänään ihan tupaa täys. Ihan täys. Portaillekin on jo varattu paikkoja niin kuin ne. Tämmöstä. Seuraava esitys sitten Kotkassa. Siellä on Sandra. Sandra lähtee Berliiniin huomenna takaisin. Tämmöstä. Aikaikkuna tolle menolle. Sen takia me lähdetään ensi yönä 02.00 ajamaan, kun show on ohi. Siinä on hyvä keli luvattu kohti nousevaa aurinkoa, niin tällä lailla. Käydään kattoo miten täällä käy, näillä jo koneet täällä. Orbiitti huutelee kanssa. Orbit, Helsinki vetää. Lähetään tästä Kipparlahdesta Suukon perässä ja sama määränpää ja Puhtaamiekan kautta ulos. Joo, Orbit lähdetään Suukko 2 perässä ja Puhtaamiekan kautta itäänpäin. Selvä. Joo, kiitos tiedosta. Näin tässä matkataan Orbiitin kanssa yhdessä. Kiitos! Mitä? Tulee sieltä. Joo, yhdessä tultiin. Hyvä. Kotkassa ollaan. Orbiitti tuli siihen ja me ollaan tossa. Merimieskirkko tuli kylään. Teimmepä ehkä videon tosta heidän toiminnasta. Joo. Ja koirakin. Ihan muina postityttöjä. Niin joo. Siitä. Toivottavasti nyt oikeat paidat löytää oikeat omistajat ja niitä riittää sitten tällä. No, tässä nyt meneillään sitten tää ohjaamon viimeistely, koska olisi kiva saada meripäiville tähän nyt oikeasti sitten niinku kondikseen. Koitin etsiä maalia tonne ylälippaan, mikä tulisi se huomioväri ei löytynyt mistään, se on jotenkin vähissä. No sit pitää jotain ohjaamoa rakentaa vielä tässä, kun saada se siistiksi. Ja... Tää on tämmönen Hell's Kitchen. Niin joo.
Niin. Joo, yhdistyksen jäseniä ja tuttuja meille muutenkin. Anitran lapsuuden kavereita. Niin, siis tulee Niin. vanhoja luokkakavereita. Aperol Spritz. Niin, vähän auttaa tähän. Niin, kello on nyt jotain 10:30 ja Niin. täällä väännetään. Ja sitten vielä tästä hommasta. Jos jotakuta kiinnostaa tulla tutustumaan perin juuri näihin aluksiin sekä meidän että tuohon Orbittiin, niin tästä on nyt aika hyvä paketti. Pikkusen lätistää historiaa siinä, mitä ja paljonko näitä on ollut näitä kylmän sodan aikana näitä valetroolareita ja mikä niiden merkitys oli. Sen jälkeen kierretään kaikki konehuoneet. Mutta siinä on nyt kuulkaas teille haaste. Tosi täkkäri heittää solmun tohon noin. Joo. Tässä on teille kuulkaas hyöky. Morjes. Onko ne täällä piilopullolla, mutta ei kyllä se on vesipullo ihan. Mikään ei ole niin varmaa kuin aivan varmaa. Käydään kattoo mitä sisällä ja haastellaan vähän miehistöä. Tässä on Paatin kippari, joka esittelee meille tässä nyt sitten laivan sisätilat. Terve, terve! Tää on näin helppoa tää homma. Täältä yhdet Fiskarsin sakset, tosta pää vekee, noin. Sitten tuolla on toi PA. Siitä leikataan tällainen siivu vekee. Sitten sormi tonne noin. Ja kato sisälmykset vekee tonne noin. Se on siinä. Tää on näin helppoa tää siivoaminen. Mua hävettää, kun mä tunnen niin huonosti kaloin. Katsojat, sanokaa mikä tää on. Pistäkäs kommenttikenttää. Niin. Otetaan nyt sellainen oikein kunnon lähikuva. Koska tässä on silakka. Nyt on tommonen tosi snadi. Nyt tuommoiselta. Ja sitten se on näyttänyt tuommoiselta. Ja sitten se näyttää tommoselta. Vähän heijastautuu. Kotisatama on Helsinki. Ja mikä tämän Paatin nimi on? Vihtori. Sä oot omistaja. Joo, vaimo. Morjes. Joo, vaimon kanssa. Tämmönen museoalus Merikarhu, mikä on Jenkeissä tehty. Toimii silleen niinku tälleen ihan hyvin näin. Niin. Täällä voi ehkä sytyttää saunan kiukaan. Toi. Tää. Syttyy. Hyvin. Ei kannata tehdä nailon kylpytakki päällä, koska iso äitini kuoli siihen, että hänellä paloi niin. Nailon kylpytakki päällä. Missä me ollaan niinku, että monet me ollaan lähetty. Kauanko sun Samuli meni, kun sä opit kaikki tän laivan mennyt? Kyllä siinä vuosi menee, kun tottuu alukseen. Sanoisin näin. Niin. Mitä? Kiitos. Metri löysää. Mikko heitä löysää siihen? Tää rupee tässä kääntyä varoa. Yksi naru vielä tonne. Aika kiva tää Tervasaaren satama. Tässä on tää nyt tää Patasen museo. Tässä on tää hyöky. Ja tossa on tää itse museo. Onko hyvä kerjätä täällä nyt? Häh? Ei, se miehistölle kuuluu ruoka. Onko hyvä kerjätä täällä nyt? Älä häiritse. Tää on taipusa. Noniin. Tuun kokeilee. Nyt meillä on tässä pieni projekti. Me ollaan Vivanin konehuoneessa tässä ja hänen pitää lähteä huomenna aamuna menemään 6 aikaa. Ja homman nimi oli sitten se, että täällä on tankissa vettä. Tässä on yksi tankkikäyttö ja nyt imurojan tää. Kesäkiertuehan oli, me käytiin, oliko 800 maa taisi olla suunnilleen. Kyllä. Ja sehän meni tosi hienosti. Että tässä videolla ei nyt kaikkia ole, niitä kiertueasioita, jotain pätkiä sieltä täältä. Kerättiin merihistoriaa ja niistä tehtiin esityksiä eri satamissa. Ja hei, kiitos kaikille yleisölle, kun kävitte katsoa. Se oli hienoa. Oli kiva. Joo. Meillä on täällä nyt tää Berlingon lämmityslaitteen kennonvaihto homma meneillään. Sininen vaan pöllyää siinä.
semmonen siitä nyt tuli. Listat paikallaan ja tarrat ovessa ja semmoista. Vähän teki toi yökaste tepposia, meni toi katto meni mattapintaiseksi siitä. Ja harjoitus. Joo, eli potilaalle on nyt annettu glukoboosteria ja tuntuu, että se auttaa hänelle. Häntä vähän sen tuosta on vironnut ja sen verran ollaan saatu haastateltua, että hän on täällä kuumassa tänään yksinään harjoitellut. On tainnut jäädä vähän ruokailut ja Siellä menee. vittu! Tää ei kiinnosta se kuvaaminen yhtään, kun ärsyttää. My day! Siirrän sitten 10 aikaa illalla 80 kiloa painavaa sähkömoottoria tänne alas. Tuuks mä auttamaan? Vapaalla on. Ei tarvinnut paljon haukata. Mitäkään valko. Missä nyt ollaan? Ei vissiin ainakaan enää myrskyn silmässä, mutta hinaajassa. Tää on Selene-niminen hinaaja tää homma. Tässä on kuulkaas pikku keikka ja me päästiin kyytiin. Sinne menee sataman suuntaan. Kaius voi lähteä nyt maihin ja heittää repun lattialla sanoa, että terveisiä meriltä vieläkö vanha äitini elää. Moi! Moi! Tänään! Meillä on tänään teille. On Jaana. Jaana on myytävänä. Jaana on risteilyalus. Niin, se on alus. Ai niin joo, se on alus. Joo. Opiskelupäivä kohti purkissa. Niin. Hampaat kolisee kivasti. Okei. Semmosta. Ei muuta kuin merikouluun kuulkaas. Sisään vaan. Tämähän oli kivaa. Niin. Eli se huominen koulutus sitten niinku selitä tohon noin. Nyt on hyvä. Tällaiset rock aurinkolasit. Täällä me opiskellaan kovasti. Joo. Täällä näin. Täällä on noita valoja. Toi on nyt sisävesi. Sisävesi, niin joo. Ja sen takia me ei ihan hirveästi tähän nyt keskitytä. Niin. Kyllä nämä pitää osata tenttiä tietenkin, mutta niinku, me ei kauheasti lähetä tonne sisävesille enää. Tikkunoja ja sitten siellä on 2 näitä pakolaisveneitä tuossa. Itäraja meni kiinni, niin kun ne Etteikö se nyt voisi vaan hajaantua? Me ollaan niinku ankkurissa tuolla jo ja olis niinku menossa grillaamaan, mutta jengi vaan palloilleen jalossa. Magdeburgista ja 40-litrainen 6-sylinterinen. Me kohta näette se suora ihan perus dieselmoottori. Ei tarvii sähköä toimijakseen, ihan laivan moottoripaine ilman käynnisteinen. Ja kuuleekin kautta sinne kuulee sitä ääntä. Simulaattorissa, että oli jo, että kello on nyt 4 ja nyt lopetellaan näin, niin sitten kaikki rupesi ihan hulluna ajamaan päin joka paikkaan. Joo, hohtokeilaas ja luotsivenettä päin. Hakuvalo päälle, se on se hohto. Niin, joo. Minä ajoin kyllä ihan kiltisti. Täällä on, kato, Kotkassakin on nyt talvi näköjään. Niin. Jes. Me mennään nyt kuulkaas tänne kurssiasuntolle. Tässä on tämmönen viipi ja hyvä on. Ja nyt kuule unta kuukeli.
Pitäis mennä kyllä jonnekin. Katsotaan maa. Tietinen. Me tultiin ABClle. Meillä on niin villi lauantai, että te tiedätte. Nyt me ollaan ABC. Ota pari. Meidän meidän terveellinen ruokavalio kyllä sen siljäntien tässä. No niin, löytyyhän se tukos siltä nyt sitten. Tuli tollasta roinaa, lenti tonne itse asiassa ne roinat tuolla seinällä täällä. Se oli tuolla lämmön vaihtimessa, öljyn jäähyttimessä tuolta. Mutta kertokaa mitä nämä on nämä valkoiset pallerot. Tässäpä teille Ruotsin salmi. Ja tää on Kotkasta itään tuossa. Tämmönen aika lopun perin kapea mutta tässä on valtavat betoniset noi jutut. Mitä siitä saa kilolle, kun sen myy nyt sitten? 5 euroa. 5 euroa kiloa. Pitää lähteä hakemaan moottoriöljyä tuolta vähän. Koska mehän tästä nyt lähdetään sinne Helsinki. Niin, Helsinkiin. Suomenlinnaan. Aisemia. Ja tää on muuten hauskaa. Meillä kuivuu pyykit siinä. Nyt se kattoo mua, osoittelee sillä kameralla tänne. Koska niinku puhelimella asia hoitaa. Terve, onko täällä laituripaikkaa? Joo, on, ei no lähde, tossa on sähköpostiosoite, lähetä liitteenä vakuutuslaput ja muut. Joo, selvä Doni, laituripaikka valmis. Nyt täytä kaavake internetissä. Laita tähän hakemukseen liitteeksi nämä liitteet, jotka koskevat jotain grillikioskia jossain Pasilassa tai jotain muuta. Siis tää on ihan sama kuin tietysti kuin ui. Silleen, se on ahvenruohoa, sellaista, mikä tarttuu jalkoihin ja munia joka paikassa. Uit siinä tälleen näin, että se vaan jumittaa koko ajan. Ei mene mihinkään. Energia menee hukkaan. Mä tein jotain pyörylää tässä sen takia, että sä näet editoitaessa. Noniin. Hei, oikeesti itestä tuntuu, että ei ole niinku mitään tapahtunut. No vaikka mitä! Niin voi että. Mitäköhän mahtaa vuosi 2024 tuoda tullessa? En tiedä. En tiedä, mutta varmaan seikkailuja. Pysykää kanavalla ja kiva kun olette tämän vuoden jaksanut meidän kanssa reissata ja touhuta tällä paatilla. Meillä on kiva yleisö, tosi kiva yleisö. Kiitos teille kun olette ollut mukana. Hyvää joulua ja hyvää vuodenvaihdetta teille sinne. Ja oikein hyvää alkua vuodelle 2024. Just näin. Moi moi!